Oikein hyvää huomenta. Mä oon päättänyt aloittaa pienen muutaisen elämäntaparemontin. Ja vuonna 2014 me yritetään herätä aikaisemmin kuin ennen. Ja ikkunalla olisi joku lintu, ehkä. Tuolla on lunta. Keräs kattoo. Hei herra jumala! On tapahtunut tää vähän isompaa. Tulipaloja näkyy YKK. Arvon katselijat, tervetuloa todistamaan jotain ennennäkemätöntä. Mä en oikeesti usko, onks tää unta vai totta, mutta joku tilanne täällä on päällä varmasti. Hei hemmetti, ampuuks tää joku kohti? Ei oo todellista! Tossa on törkeä kokoinen minigun ja kopterissa kun äijä huutaa jotain.